Niin, aivan. Oikeesti. Teidän Petterikin. Joo. Musta tuntuu, että mun tarvii kans tuolta Jaskalta kysyä, että joko se on aloittanut sen polttamisen. Kyllä välillä on semmoset käryt. Nyt Jaska tuleekin just vasta kotiin, niin palataan sitten. Joo. Moi. Jaska! Tuutko tänne keittiöön, kun äitillä on vähän asiaa? No mitä? Otapa kuule taskut ihan tyhjiksi ja tyhjennä kuulepa tohon pöydällenne niin äiti näkee, että mitä sulla siellä on. Taskutko? Niin ala tyhjentämään vaan nyt. Nyt saman tien. Mitäs muuta mulla olikaan sitten? Kiikari. Huulirasva. Joo. Semmonen! No, oliko siinä nyt sit kaikki? No mulla oli jossain täällä vielä jossain. Niin mä sen nyt laitoin. No oli mulla vielä tämmönen täällä, että joo. Mut hyvä on kuulla, kun Jaska, kun äiti oli vähän huolissaan, että sulla sitä tupakkaa oli siellä, niin onneksi sulla ei sitä ollut siellä. No, oisit heti sanonut, kun onhan mulla nyt täällä. No tossa. Jaska!